Moro, täällä Mr. Pelipojat taas kerran asialla. Tällä kertaa pelataan Wither Carnivalis. Niin kuin täällä näin taas kerran. Niin, tää on meidän eka video. Täällä on nyt molemmat Mr. Pelipojat paikalla. Toi biisi oli vaan sellainen häröjuttu. Joo. Niin täällä näin on meidän kaikki blogit. Näkö? Joo, täällä on kaikki blogit, esim. Nämä timanttikuutiot, kultakuutiot, hirviön luojat, kaikki tällaiset timankuutiot, no ihan sama. Niin asetion kautta armorit. Mikä sulle tuli? Niin. Joo, niin me tehdään kumminkin kaikkea, no ihan sama, täällä on kaikkea pullot ja kaikkea turhaa kamaa. Täälläkin on kaikkea turhaa kamaa. Lagaa pikkusen, mutta ihan sama. Sitten täällä on kaikkea rautakamaa, eikö siis rautaharkkoja pikkusen. Joo. Niin tulkaa kaikki tänne, tietysti tänne, kun mä laitan tohon fiilis tai mikä toi nyt onkaan. Mä laitan siihen tän IP:n. Niin Sitten tulkaa kaikki tähän servuun tänne näin, niin täällä sitten nähtäis. Ja hei, sitten kun jos te näette, että mä oon vaikka tällä servulla, niin kirjoittakaa tähän chattiin, että minä ei osoitu spävnille. Sitten mä voisin antaa teille vaikka timublokkeja, timua, armoreita, noita rauta-armoreita, jotka on kaikki suojaus IV:tä. Se on ihan jees. Ja sitten kaikkia pulloja ja kaikkia tällaisia. Kehityspulloja. Joo, niin. Joo. Tää oli meidän eka video ja kumminkin. Tuolla on sängyt hauskassa paikassa. Ja tää oli meidän eka video ja me tehdään videoita peleistä ja opetetaan vaikka miten laitetaan texturepäkkejä, opetetaan miten laitetaan Minecraft, opetetaan miten laitetaan modeja, esim. Techit Launcher, opetetaan miten vaikka laitetaan Bandicam, vaikka sen kaikki nyt osaa laitetakin. Joku ei, mutta ihan sama. Niin poispäin. Että, joo, moro.